Oppitunti 1. Ruoan tilaaminen. Ruoan tilaaminen pikaruokaravintolasta voi olla varsin mielenkiintoinen kokemus etenkin puhelinkeskusteluissa. Ehdottomasti. Joskus viestinnän selkeys tekee kaiken eron saadaksesi juuri sen, mitä haluat. Kyllä, ja olen aina hieman ahdistunut, kun olen puhelimessa ja yritän varmistaa, etten jää huomaamatta mitään yksityiskohtia. Ymmärrän. On tärkeää puhua selkeästi ja kuunnella tarkasti väärinkäsitysten välttämiseksi. Ehdottomasti. Lisäksi haluan, että tilaukseni on valmis mielessäni, jotta voin välittää sen nopeasti. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa minimoimaan sekaannukset ja nopeuttaa prosessia. Arvostan myös sitä, että henkilökunta on ystävällistä ja kärsivällistä puhelun aikana. Se tekee kokemuksesta miellyttävämmän. Kyllä. Positiivinen asenne voi todella parantaa asiakaspalvelua, jopa puhelimitse. Harjoitellaan tilauksen tekemistä juuri nyt. Se voi olla hauskaa ja hyödyllistä. Oppitunti 2. Perheen siivous. Heti kun olet puhdistanut sen, hän pyytää isäni, veljeni, siskoni ja minut auttamaan häntä siivouksessa. Se kuulostaa tiimityyskentelyltä. On hienoa, että perhe on mukana askareissa. Kyllä, se tekee työstä kevyemmän ja hauskemman, kun kaikki osallistuvat yhdessä. Ehdottomasti. Lisäksi se on hieno tapa sitoutua ja jakaa tarinoita työskennellessäsi. Olen samaa mieltä. Joskus muutamme siivouksen peliksi, jotta se olisi nautinnollisempaa. Se on loistava idea. Se voi muuttaa arkipäivän tehtävän mieleenpainuvaksi. Nimenomaan. Ja se opettaa meille tiimityön ja vastuullisuuden tärkeyden. Suunnitellaan pian perheen siivouspäivä. Se voi olla hauska kokoontuminen. Olisin mielelläni. Tässä on tarkoitus tehdä askareista hieman jännittävämpiä. Oppitunti 3. Kissan halaukset. Kisani tuli huoneeseen ja istui sylissäni. Hän oli melko tyytyväinen ja nurisi pehmeästi. Kuulostaa niin suloiselta. Kissoilla on tapa saada meidät tuntemaan itsemme rakastetuksi ja rauhalliseksi. Ehdottomasti. On hämmästyttävää, kuinka hänen läsnäolonsa voi kirkastaa päivääni heti. Kyllä, eläimillä on niin lohdullinen vaikutus. He tietävät, milloin tarvitsemme niitä eniten. Nautin niistä hiljaisista hetkistä, kun hän halaa kanssani. Se tuntuu erikoiselta. Ehdottomasti. Ne pienet asiat tuovat niin paljon iloa elämäämme. Mielestäni lemmikkeillä on ainutlaatuinen kyky aistia tunteemme ja vastata kiintymyksellä. Se on niin totta. Suunnitellaan päivä rentoutua lemmikkiemme kanssa ja nauttia heidän seurastaan. Olen sen puolesta. Tässä on tarkoitus luoda kodikkaampia hetkiä karvaisten ystäviemme kanssa. Oppitunti 4. Muistelu. He muistivat äitini ja pitivät hauskaa juttelemalla hänen kanssaan. Muistelen vanhoja aikoja. Kuulostaa ihanalta. On aina sydäntä lämmittävää jakaa muistoja läheisten kanssa. Joo, nuo keskustelut voivat tuoda takaisin sellaisia ihastuttavia hetkiä ja naurua. Ehdottomasti. On tärkeää vaalia näitä yhteyksiä ja tarinoita menneisyydestä. Mielestäni se auttaa vahvistamaan perhesiteitä, kun pohdimme yhteisiä kokemuksia. Olen täysin samaa mieltä. Tarkoituksena on järjestää enemmän tällaisia perhejuhlia. Loistava idea! Tarinoiden ja naurun jakaminen on hieno tapa pitää sukututkimuksemme hengissä. Kyllä, ja se luo kaikille kuulumisen ja jatkuvuuden tunnetta. Tässä on monia mieleenpainuvia keskusteluja ja vaalittuja hetkiä. Oppitunti 5. Luovat ideat. Hieno idea.
Voisin sisällyttää kuvia käsinkirjoitetuilla muistiinpanoilla henkilökohtaisen kosketuksen saamiseksi. Ehdottomasti. Se lisää ylimääräisen huomaavaisuuden kerroksen, jota ihmiset todella arvostavat. Kyllä, visuaalien yhdistäminen henkilökohtaisiin viesteihin voi tehdä siitä ikimuistoisemman. Rakastan sitä. Se osoittaa, kuinka paljon vaivaa panostat projektiisi. Nimenomaan. Lisäksi se on hauska tapa ilmaista luovuutta ja jakaa tarinoita. Uskon, että se resonoi hyvin muiden kanssa ja luo syvemmän yhteyden. Ajatellaan lisää tapoja tehdä tästä projektista ainutlaatuinen ja kiinnostavaa. Olen innoissani nähdessäni, kuinka voimme parantaa sitä edelleen. Yhdessä voimme luoda jotain todella erityistä, joka heijastaa ideoitamme. Oppitunti 6. Ruokaostokset. Hei! Oletko tehnyt päivittäistavarakaupan luettelon? Menen pian kauppaan. Kyllä, minulla on. Kirjoitin kaiken tarvittavan viikolle, jotta emme unohda mitään. Hienoa! Se auttaa aina järjestymään ostoksilla. Ehdottomasti. Se säästää aikaa ja varmistaa, että saamme kaiken olennaisen. Minusta on aina helpompaa pysyä luettelossa ja välttää impulsiostoja tällä tavalla. Nimenomaan. Lisäksi se auttaa meitä pysymään budjetissa, mikä on tärkeää. Varmista, että tarkistamme mahdolliset myynnit tai alennukset, kun olemme siellä. Hyvä idea. On aina mukavaa säästää vähän rahaa päivittäistavaroihin. Odotan innolla ostosmatkaa. Yhdessä on aina hauskempaa. Oppitunti 7. Lähtöportti. Tarkistetaan lähtöportti uudelle lennollemme. Okei. On tärkeää olla paikalla ajoissa, varsinkin kaikkien muutosten myötä. Kyllä, en haluaisi jättää lentomme väliin, koska emme suunnitelleet etukäteen. Ehdottomasti. Aikataulun pitäminen silmällä auttaa välttämään viime hetken stressiä. Olen samaa mieltä. Varmistetaan, että meillä on myös maihin nousukortit valmiina. Ehdottomasti. Tarkistan kaiken ennen kuin menemme portille. On aina parempi olla varautunut siltä varalta, että on viivästyksiä. Kyllä, ja pysyminen ajan tasalla lennon tilasta voi auttaa meitä tuntemaan olomme rentoutuneemmaksi. Kiirehditään etsimään portti. Olen innoissani matkastamme. Oppitunti 8. Herkullisia suosituksia. Ruoka täällä on herkullista ja edullista. Muita suosituksia hanoissa. Joo, sinun on ehdottomasti vierailtava vanhassa korttelissa. Se on täynnä hämmästyttävää katuruokaa. Kuulostaa fantastiselta. Rakastan kokeilla paikallisia ruokia, jotka heijastavat kulttuuria. Ehdottomasti. Makujen ja tekstuurien valikoima on todella uskomatonta. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan fosta ja bänmistä, kun olemme siellä. Kyllä, ja älä unohda kokeilla munakahvia. Se on ainutlaatuinen paikallinen erikoisuus. Munakahvi? Kuulostaa kietovalta. En ole kuullut siitä ennen. Se on herkullista ja kermaista. Pakollinen kokeilu, kun vierailet. Odotan innolla kokea kaikki nämä kulinaariset herkut. Oppitunti 9. Puutarhan hoitoneuvonta. Toki. Aloita pienestä ja valitse ilmastoon sopivia kasveja. Se on erinomainen neuvo. On tärkeää ottaa huomioon ympäristö istutettaessa. Kyllä, kotoperäisten kasvien valinta voi usein johtaa parempaan kasvuun ja vähemmän huoltoa. Olen täysin samaa mieltä. Se on myös hyvä tapa tukea paikallisia ekosysteemejä. Nimenomaan. Lisäksi muutamasta kasvista aloittamalla voit oppia ja laajentua ajan myötä.
Rakastan ajatusta rakentaa vähitellen kaunis puutarha. Mietitään myös, millaisia kukkia tai vihanneksia haluamme sisällyttää. Kyllä. Värien ja tekstuurien sekoitus tekee siitä visuaalisesti houkuttelevan. Olen innoissani voidessani aloittaa tämän puutarhan hoitomatkan kanssasi. Oppitunti 10. Matkan suunnittelu. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella matkamme. On tärkeää, että kaikki on järjestetty etukäteen. Sanoisin, että viikon pitäisi riittää näkemään kaiken mitä haluamme ilman kiirettä. Kuulostaa täydelliseltä. Se antaa meille runsaasti aikaa tutkia ja nauttia määränpäätämme täysin. Nimenomaan. Lisäksi voimme sisällyttää joitain seisokkeja rentoutumiseen ja lataamiseen toimintojen välillä. Kyllä on ratkaisevan tärkeää saada tämä tasapaino, muuten saatamme päätyä uupuneiksi. Olen samaa mieltä. Tehdään luettelo kaikista paikoista, joissa haluamme käydä, ja kokemuksista, joita haluamme saada. Loistava idea. Näin voimme priorisoida sen, mikä on meille tärkeintä. Olen innoissani, että aloitan suunnittelun. Uusien paikkojen tutkiminen yhdessä on niin ilo. Minäkin. Tehdään unohtumattomia muistoja tulevasta seikkailustamme. Oppitunti 11. Kalastuselämäntapa. Kalastus on ollut tärkeä osa niiden ravinnonlähteitä sukupolvien ajan. Kyllä, he asuivat asutetuissa kylissä, ja heistä tuli asiantuntijoita puun veistämisessä paikallisista puista. On kiehtovaa, kuinka heidän kalastus- ja puunjalostuksen taidot muokkasivat yhteisöään. Ehdottomasti. Nämä taidot antoivat heille mahdollisuuden menestyä ja luoda kestäviä elämäntapoja. Rakastan sitä, miten he käyttivät ympäristöään hyödyntäen parhaalla mahdollisella tavalla käytettävissä olevia resursseja. Nimenomaan. Heidän suhteensa luontoon oli välttämätön heidän selviytymiselleen ja kulttuurilleen. Opi lisää siitä, miten nämä käytännöt ovat vaikuttaneet nykyaikaisiin elämäntapoihin. Haluaisin. Heidän historiansa ymmärtäminen voi tarjota meille arvokkaita oppitunteja tänään. Kyllä on tärkeää arvostaa perinteitä, jotka ovat muokanneet maailmaamme. Oppitunti 12. Täydelliset majoitukset. Minäkin. Varmistetaan, että löydämme täydellisen paikan yöpyä matkallemme. Ehdottomasti. Mukava majoitus voi parantaa koko kokemusta merkittävästi. Kyllä, haluaisin mieluummin paikan, jossa on hyvät arvostelut ja kätevä pääsy paikallisiin nähtävyyksiin. Se on fiksu valinta. Lisäksi on välttämätöntä, että sinulla on viihtyisä huone rentoutumiseen päivän tutkimisen jälkeen. Nimenomaan. Mielestäni meidän pitäisi alkaa etsiä vaihtoehtoja pian parhaiden tarjousten varmistamiseksi. Olen samaa mieltä. On aina hyvä idea varata majoitus etukäteen, etenkin sesonkiaikoina. Tarkastellaan myös mukavuuksia, kuten aamiainen ja wifi, jotta vierailustamme olisi nautinnollisempaa. Hieno pointti. Näiden lisäominaisuuksien saaminen voi todella lisätä mukavuuttamme. Olen innoissani löytäessäni ihanteellisen paikan, joka sopii täydellisesti tarpeisiimme. Oppitunti 13. Kylpyhuoneen turvallisuus. Mietin, kuinka tärkeää on, että kylpyhuoneessa on käsinauhat. Se on niin yksinkertainen, mutta tehokas turvatoimi. Ehdottomasti. Ne voivat todella auttaa estämään onnettomuuksia, etenkin niille, jotka saattavat olla epävakaita jaloillaan. Nimenomaan. Mielestäni se on asia, joka jokaisen tulisi harkita iästä riippumatta. Olen täysin samaa mieltä. On aina parempi olla turvassa, varsinkin niin liukkaalla alueella kuin kylpyhuone. Oletko koskaan ajatellut, että asennetaan käsinauhat omaan kotiisi? Kyllä, minulla on.
Mielestäni se on pieni sijoitus mielenrauhaan ja turvallisuuteen. Ehdottomasti. Lisäksi niitä on nyt eri malleissa, joten ne voivat sulautua sisustukseen. Hieno pointti. Niiden ei tarvitse näyttää teollisilta. Ne voivat olla myös tyylikkäitä. Nimenomaan. Kyse on siitä, että tiloistamme tehdään sekä toimivia että kauniita. Oppitunti 14. Olohuoneen nurkka. Olen miettinyt tuota olohuoneen hiljaista nurkkaa. Se voisi olla täydellinen viihtyisään lukunurkkaan. Se on loistava idea. Se on loistava tapa hyödyntää tätä tilaa, ja kuka ei rakasta hyvää kirjaa. Nimenomaan. Mukava tuoli ja hyvä valaistus loisivat niin rentouttavan ilmapiirin. Voin jo kuvitella sen. Ehkä jopa pieni kirjahylly pitääksesi suosikkilukemat lähellä. Kyllä, se tekisi siitä vieläkin kutsuvamman ja toimivamman. Ja joidenkin kasvien lisääminen voisi myös todella elävöittää tilaa. Rakastan tuota ideaa. Kasvit voivat saada minkä tahansa alueen tuntumaan eloisammalta ja raikkaammalta. Lisäksi se tarjoaa mukavan ripauksen luontoa sisätiloissa. Se on niin rauhoittavaa. Ehdottomasti aloitetaan etsimään täydellistä tuolia ja sisustusta tämän vision herättämiseksi elämään. Oppitunti 15. 1700-luvun haasteet. Historiaa pohtiessa 1700-luku oli erityisen vaikea aika monille ihmisille. Ehdottomasti. Useimmat ihmiset työskentelivät maanviljelijöinä muutamien varakkaiden vuokranantajien omistamalla maalla. On täytynyt olla uskomattoman vaikeaa ansaita elantonsa tällaisissa olosuhteissa. Kyllä, ja ero varakkaiden ja köyhien välillä oli jyrkkä, mikä johti moniin sosiaalisiin kysymyksiin. On mielenkiintoista, miten nämä haasteet muokkasivat yhteiskuntaa ja vaikuttivat tuleviin sukupolviin. Nimenomaan. Näillä kamppailuilla oli merkittävä rooli uusien oikeuksien ja vapauksien ideoiden kehittämisessä. Ja on tärkeää muistaa, että historia kertoo nykyisyydestämme ja auttaa meitä ymmärtämään nykyistä epätasa-arvoa. Kyllä, menneisyyden tunnustaminen on välttämätöntä paremman tulevaisuuden luomiseksi kaikille. Olen samaa mieltä. On tärkeää oppia näistä haasteista ja pyrkiä oikeudenmukaisempaan yhteiskuntaan. Oppitunti 16. Kiehtovia yksityiskohtia. He ovat niin kiehtovia, eikö olekin? He todella ovat. Pienet asiat kiinnittävät usein huomiomme eniten. Nimenomaan. Pienet yksityiskohdat voivat kertoa meille niin paljon paikasta tai henkilöstä. Kyllä, ja he voivat saada tavallisen kokemuksen tuntumaan poikkeukselliselta. Mielestäni näiden vivahteiden arvostaminen rikastuttaa ymmärrystämme ympäröivästä maailmasta. Ehdottomasti. Huomatkaamme ja juhlitaan näitä pieniä hetkiä yhdessä. Kuulostaa upealta idealta. Elämässä on kyse yksityiskohdista loppujen lopuksi. Kyllä, tässä on tarkoitus omaksua kauneus jokapäiväisissä kokemuksissa. Olen innoissani voidessani tutkia maailmaa tällä näkökulmalla. Oppitunti 17. Juhla ja juhla. Juhlan aikana he kutsuivat intialaiset ystävänsä, mikä teki tilaisuudesta entistä erikoisemman. Kyllä, päällikkö Mesoin tuli 90 intiaanin kanssa, mikä toi vilkkaan kulttuurivaihdon. Se on kiehtovaa. Sen on täytynyt olla uskomaton kokoontuminen täynnä tarinoita ja perinteitä. Ehdottomasti. Ruuan jakaminen ja juhliminen yhdessä vahvistavat siteitä yhteisöjen välillä. Voin kuvitella, kuinka juhla esitteli erilaisia herkullisia ruokia, jokaisella oli oma merkityksensä. Kyllä,
ja on aina ihanaa oppia eri kulttuureista heidän keittiönsä kautta. Tutkitaan lisää heidän perinteitään ja siitä, miten he juhlivat erityisiä tilaisuuksia. Olisin mielelläni. Näiden kulttuurikäytäntöjen ymmärtäminen voi syventää arvostustamme monimuotoisuudesta. Täällä juhlitaan yhteisöä ja kokemusten jakamisen iloa. Oppitunti 18. Matkan valmistelu. Ennen vierailuamme meidän pitäisi varmistaa, että meillä on kaikki tarvitsemamme. Loistava idea. On aina hyvä valmistautua etukäteen, jotta vältetään viime hetken stressi. Kyllä teen tarkistuslistan, jotta emme unohda mitään tärkeää matkalle. Se on fiksua. Se todella auttaa pysymään järjestäytyneenä, varsinkin kun matkustat. Ehdottomasti. Pakkaa myös välipaloja matkalle pitääksemme meidät energisinä. Kyllä. Välipalojen pitäminen käsillä voi tehdä pitkistä matkoista paljon nautinnollisempia. Vahvistetaan myös varauksemme varmistaaksemme, että kaikki on paikallaan. Ehdottomasti. On aina parempi tarkistaa nämä yksityiskohdat ennen lähtöä. Olen innoissani tulevasta seikkailustamme ja kaikesta hauskasta, mitä meillä on. Oppitunti 19. Kieli ja viestintä. Kieltä puhuvat miljoonat ihmiset ympäri maailmaa. Se yhdistää meidät kaikki. Harvat ihmiset ovat kuitenkin tietoisia uuden kielen oppimisen hienouksista. Nimenomaan. Kulttuurisen kontekstin ymmärtäminen on yhtä tärkeää kuin sanasto- ja kielioppi. Joo, ja se rikastuttaa vuorovaikutustamme muiden kanssa mielekkäillä tavoilla. Mielestäni näiden vivahteiden omaksuminen voi johtaa syvempiin yhteyksiin ihmisiin. Ehdottomasti. Tutkitaan tapoja parantaa kielitaitoamme yhdessä. Loistava idea. Voimme harjoitella keskusteluja ja oppia toistemme kokemuksista. Joo, tässä on tulossa taitavammaksi ja luottavaisemmaksi viestinnässämme. Olen innoissani tästä kielen ja yhteyden matkasta. Oppitunti 20. Luonnonkauniit puistot. Ehdottomasti lähellä on luonnonkaunis puisto, jossa on hyvin hoidettuja polkuja, joita meidän pitäisi tutkia. Kuulostaa ihanalta. Rakastan kävelyä luonnossa, varsinkin paikassa, joka on niin kauniisti hoidettu. Kyllä, raikas ilma ja vilkas vehreys voivat todella virkistää mieltämme ja henkemme. Olen täysin samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tilaisuus irrottautua kiireisestä elämästämme hetkeksi. Nimenomaan, Rauhallinen kävely voi tehdä ihmeitä hyvinvoinnillemme. Tehdään suunnitelma vierailla tässä puistossa ensi viikonloppuna. Odotan sitä innolla. kuulostaa täydelliseltä. Voimme pakata piknikin ja nauttia päivästä luonnon ympäröimänä. Rakastan tuota ideaa. Se on upea tapa viettää aikaa yhdessä arvostaen ympärillämme olevaa kauneutta. Kyllä, tarkistetaan sää etukäteen varmistaaksemme, että meillä on ihana päivä retkillemme. Oppitunti 20. Merkitykselliset yhteydet. Kokouksessa keskusteltiin erittäin merkityksellisistä aiheista. Vaihdoitko yhteystietoja myöhemmin? Joo, varmistin yhteyden muutamiin ihmisiin, joilla oli samanlaiset kiinnostuksen kohteet ja tavoitteet. Hienoa! Verkostoituminen voi avata niin paljon mahdollisuuksia yhteistyölle tulevaisuudessa. Ehdottomasti. Suhteiden rakentaminen on avain ammatillisen näköalamme laajentamiseen. Olen samaa mieltä. On tärkeää seurata heitä näiden yhteyksien ylläpitämiseksi. Joo, aion lähettää nopean sähköpostin kiittääkseni heitä keskustelusta ja jatkamaan vuoropuhelua. Kuulostaa fiksulta liikkeeltä. Se osoittaa ammattitaitosi ja kiinnostuksesi työskennellä yhdessä.
Nimenomaan. Olen innoissani nähdessäni, mihin nämä uudet yhteydet voivat johtaa meidät. Jatketaan toistemme tukemista verkostoitumisessa. Se on arvokas taito urallemme. Oppitunti 22. Pelkojen voittaminen. Rivieni unohtaminen tai sanojeni kompastuminen on ehdottomasti yleinen pelko, mutta yritän hallita sitä. Joo, julkinen puhuminen voi olla pelottavaa monille ihmisille, mutta on olemassa tapoja selviytyä tästä ahdistuksesta. Nimenomaan. Olen huomannut, että harjoittelu peilin edessä auttaa rakentamaan itseluottamustani. Se on hieno tekniikka. Esityksen visualisointi voi saada sen tuntumaan tutummalta. Kyllä, ja yritän myös keskittyä viestiin sen sijaan, että murehdin täydellisyydestä. Se on erinomainen ajattelutapa. Se siirtää painopisteen takaisin tärkeään, yhteydenpitoon yleisöön. Ehdottomasti. Harjoitellaan joitain tekniikoita yhdessä auttaaksemme toisiamme tuntemaan olonsa valmistautuneemmaksi. Haluaisin sitä. Toistensa tukeminen voi vaikuttaa suuresti näiden pelkojen voittamiseen. Tässä on voitettava julkisen puhumisen haasteet yhdessä. Oppitunti 23. Vastuullinen kansalaisuus. Vapautemme ja liittomme säilyttäminen riippuu vastuullisesta kansalaisuudesta. Ehdottomasti. Osallistuminen yhteisöihimme ja tiedon saaminen on ratkaisevan tärkeää terveen demokratian kannalta. Kyllä, kun kansalaiset ottavat vastuunsa vakavasti, se vahvistaa koko yhteiskuntaamme. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää osallistua paikallisiin tapahtumiin ja keskusteluihin. Nimenomaan. Äänestäminen on toinen tärkeä osa vastuullisena kansalaisena olemista. Kyllä, jokainen ääni on tärkeä ja voi vaikuttaa merkittävästi tulevaisuuteemme. Tehdään suunnitelma, jolla pääsemme mukaan yhteisöllisiin aloitteisiin yhdessä. Olisin mielelläni. On niin paljon, mitä voimme tehdä, jotta voimme vaikuttaa myönteisesti yhteiskuntaamme. Tässä on tarkoitus osallistua aktiivisesti yhteisöömme ja tehdä muutoksia. Oppitunti 24. Rentouttavat lomat. Rannat ja mahdollisuus rentoutua ylellisissä lomakohteissa kuulostavat houkuttelevilta. Ehdottomasti. Ajatus rentoutumisesta meren rannalla virkistävän juoman kanssa on niin houkutteleva. Olen samaa mieltä. Se on täydellinen tapa rentoutua ja paeta päivittäisestä stressistä. Kyllä, ja meidän pitäisi harkita vierailua kohteessa, joka tarjoaa sekä rentoutumista että seikkailua. Hieno pointti. Paikallisen kulttuurin tutkiminen voi parantaa matkakokemustamme merkittävästi. Nimenomaan. Muista sisällyttää suunnitelmiimme joitain aktiviteetteja, kuten snorklausta tai patikointia. En malta odottaa löytäväni kauniita rantoja ja ylellistä majoitusta lomallemme. En minäkään. Tämän matkan suunnittelu on niin hauska kokemus. Tässä on upea loma, joka on täynnä rentoutumista ja tutkimista. Oppitunti 25. Yliopiston löytö. Yliopiston toisessa päässä, piilossa useiden rakennusten keskelle, on lampi. Kuulostaa ihanalta. Lampi voi olla niin rauhallinen paikka rentoutua ja pohtia. Ehdottomasti. Se on loistava paikka opiskelijoille rentoutua luokkien välillä. Kuvittelen, että sitä ympäröivät puut, luoden rauhallisen ilmapiirin. Joo, luonnon kauneus lisää kampuksen kokemusta ja parantaa oppimista. Haluaisin mielelläni istua lammen äärellä ja nauttia rauhallisuudesta. Kuulostaa upealta idealta. On tärkeää pitää taukoja ja ladata. Suunnitellaan pian vierailua lammella yhdessä. Haluaisin nähdä sen omakohtaisesti.
Odotan sitä innolla. Täältä löydät piilotettuja helmiä kampuksen ympäriltä. Oppitunti 26. Kodin mukavuudet. Ja mukavampaa. Se on totta, mutta ison näytön kokemus on sen arvoista. Ehdottomasti. Elokuvien katselu suurella näytöllä upealla äänellä on aina herkku. Kyllä, mukaansa tempaava kokemus todella parantaa elokuvan nautintoa. Olen täysin samaa mieltä. Elokuvateatterin ilmapiirissä on jotain erikoista. Nimenomaan. Mutta mukava asennus kotona antaa meille mahdollisuuden nauttia suosikkielokuvistamme milloin tahansa. Kyllä, ja voimme luoda viihtyisän ympäristön välipaloilla ja peitteillä. Se on parasta. Suunnitellaan pian elokuvailta yhdistämällä molemmat kokemukset. Olen mukana. Voimme valita yhdistelmän klassikoita ja uusia julkaisuja nautittavaksi yhdessä. Täällä on upeita elokuvia ja viihtyisiä iltoja, joko kotona tai teatterissa. Oppitunti 27. Ammattimainen ulkonäkö. Hyvä alku. Entä ulkonäkösi kokoukseen? Aion pukeutua ammattimaisesti ja hoitaa itseäni positiivisen vaikutelman antamiseksi. Se on tärkeää. Kiillotetun näköinen voi lisätä itseluottamustasi merkittävästi. Ehdottomasti. Haluan välittää ammattitaitoa ja valmiutta. Kyllä, ja se osoittaa myös kunnioitusta ihmisiä kohtaan, joiden kanssa tapaat. Olen täysin samaa mieltä. Ensivaikutelmat voivat asettaa sävyn koko kokoukselle. Varmistetaan, että molemmat näytämme parhaamme edustamaan itseämme hyvin. Olen innoissani. Pukeutuminen voi saada meidät tuntemaan itsemme voimavaraisemmiksi ja valmiiksi loistamaan. Tehdäksemme hyvän vaikutelman ja saavuttaaksemme tavoitteemme. Oppitunti 28. Rentoutumistekniikat. Ehdottomasti. Laventelin tuoksuisen kynttilän sytyttäminen ennen nukkumaanmenoa auttaa minua rentoutumaan. Kuulostaa ihastuttavalta. Laventeli tunnetaan rauhoittavista ominaisuuksistaan. Kyllä, rauhoittava tuoksu luo rentouttavan ilmapiirin, joka valmistaa minut nukkumaan. Olen täysin samaa mieltä. Aromaterapia voi olla niin hieno työkalu rentoutumiseen. Nimenomaan. Mielestäni on tärkeää luoda rauhallinen nukkumaamen orutiini. Kyllä, ja se auttaa osoittamaan kehollemme, että on aika rauhoittua. Tutkitaan lisää rentoutumistekniikoita sisällytettäväksi rutiineihimme. Olisin mielelläni. Tapojen löytäminen stressin vähentämiseen on välttämätöntä hyvinvoinnillemme. Tässä on tarkoitus luoda rauhoittava ympäristö parempaan uneen ja rentoutumiseen. Oppitunti 29. Rauhalliset seikkailut. Pysyminen rauhallisena koko matkan ajan on ratkaisevan tärkeää. Se auttaa nauttimaan seikkailusta. Nimenomaan. Muista, että se on seikkailu syystä, täynnä odottamattomia hetkiä. Joo, epävarmuustekijöiden omaksuminen voi johtaa parhaisiin muistoihin. Olen täysin samaa mieltä. Rentoutuminen antaa meille mahdollisuuden olla avoimia uusille kokemuksille. Keskitytään nauttimaan matkamme jokaisesta vaiheesta riippumatta siitä, mitä tapahtuu. Se on hieno ajattelutapa. Kyse on matkasta, ei vain määränpäästä. Ehdottomasti. Tässä on tarkoitus hyödyntää jokaista kohtaamamme hetkeä parhaalla mahdollisella tavalla. Joo, luodaan pysyviä muistoja ja nautitaan seikkailustamme yhdessä. Olen innoissani. Tässä on tuleva matkamme. Oppitunti 30. Ensimmäiset australialaiset. Oletko koskaan ajatellut ensimmäisten Australiassa asuneiden ihmisten rikasta historiaa? Kyllä,
On kiehtovaa oppia alkuperäiskansoista ja Torresin salmen saarten kansoista ja heidän syvästä yhteydestään maahan. Ehdottomasti. Heidän kulttuurinsa ja perinteensä ovat uskomattoman erilaisia ja ovat olleet olemassa tuhansia vuosia. On huomattavaa, kuinka he ylläpitävät perintöään sopeutuen yhteiskunnan nykyaikaisiin muutoksiin. Itse asiassa heidän tietämyksensä ympäristöstä ja kestävistä käytännöistä voimme kaikki oppia. Kyllä, ja heidän panoksensa tunnustaminen on välttämätöntä ymmärryksen ja kunnioituksen edistämiseksi yhteisöissämme. Se todella korostaa identiteettien säilyttämisen ja osallisuuden edistämisen merkitystä. Ehdottomasti, nämä tarinat ovat elintärkeitä Australian identiteetille, ja niitä tulisi juhlia ja jakaa laajalti. Viime kädessä menneisyyden ymmärtäminen auttaa meitä rakentamaan osallistavamman tulevaisuuden kaikille. Oppitunti 31. Teollinen vallankumous kehitysmaissa. Teollisella vallankumouksella on potentiaalia tapahtua myös kolmannen maailman maissa. Se on vakuuttava idea. Se voisi parantaa merkittävästi monien ihmisten elinoloja. Ehdottomasti oikeilla resursseilla ja investoinneilla voimme edistää innovointia ja luoda työpaikkoja. Kyllä, on välttämätöntä, että kehittyvät taloudet omaksuvat teknologian ja koulutuksen edistymisen edistämiseksi. Lisäksi se voi antaa yhteisölle mahdollisuuden katkaista köyhyyden kierre ja rakentaa kestävää tulevaisuutta. Nimenomaan, ja yrittäjyyden edistäminen voi johtaa paikallisiin ratkaisuihin, jotka vastaavat erityisiin haasteisiin. Kyse on kasvun ja kehityksen mahdollisuuksien luomisesta, jotka kohottavat kokonaisia yhteisöjä. Viime kädessä teollisen vallankumouksen periaatteet voivat toimia suunnitelmana positiiviselle muutokselle maailmanlaajuisesti. Kyllä, ja meidän pitäisi tukea aloitteita, joilla pyritään kouluttamaan ja voimaannuttamaan seuraavaa sukupolvea. Oppitunti 32. Iltasuunnitelmat. Ajattelin, että voisimme tavata noin kello 18. Toimiiko se sinulle? Se kuulostaa täydelliseltä minulle. Rakastan iltaretkiä. Mihin kauppaan olemme menossa? Harkitsin sitä uutta ruokakauppaa, joka juuri avattiin keskustaan. Oletko kuullut siitä? Kyllä, olen nähnyt siitä joitain mainoksia, ja olen kuullut, että heillä on loistava valikoima luomutuotteita. Nimenomaan. Ajattelin, että se olisi loistava paikka tutkia yhdessä poimimalla tuoreita raaka-aineita. En malta odottaa. On aina hauskaa löytää uusia paikkoja, varsinkin kun on kyse ruokaostoksista. Lisäksi voimme napata illallisen ostoksemme jälkeen. Lähistöllä on myös hienoja ravintoloita. Kuulostaa ihanalta suunnitelmalta. Odotan innolla kokeilemista tuota uutta italialaista paikkaa. Olen kuullut hämmästyttäviä asioita heidän pastastaan. Toivon, että heillä on ulkoistuimia mukavaa iltatunnelmaa varten. Oppitunti 33. Kestävä elämä. Mielestäni yksi tämän lähestymistavan suurista eduista on, että se on halvempi ja käyttää vähemmän maata perinteisiin menetelmiin verrattuna. Se on totta, ja se vetoaa ihmisiin, jotka eivät halua sijoittaa paljon rahaa suurten kiinteistöjen ylläpitoon. Tarkalleen, monet etsivät edullisempia asumisvaihtoehtoja, jotka tarjoavat silti mukavuutta ja tyyliä. Ja on kiehtovaa, kuinka kestävän elämän käytännöt ovat yhä suositumpia kaupunkialueella. Kyllä, pienten kotien ja ympäristöystävällisten mallien noustessa monet omaksuvat yksinkertaisemman elämäntavan. Se todella kannustaa luovuuteen siinä, miten käytämme tilaa ja resursseja, eikö niin? Ehdottomasti.
Ihmiset etsivät innovatiivisia tapoja maksimoida asuinalueensa minimoimalla jalanjälkensä. Lopulta tämä muutos hyödyttää paitsi yksilöitä myös vaikuttaa myönteisesti ympäristöön. Kyllä, on jännittävää miettiä, miten nämä suuntaukset muokkaavat yhteisöjämme tulevaisuudessa. Oppitunti 34. Verkostoituminen konferensseissa. Hei! Oletko täällä myös konferenssiin? Kyllä olen. Olen todella innoissani saadessani oppia puhujilta ja verkostoitua muiden osallistujien kanssa. Se on fantastista. Yhteydenpidosta muihin, joilla on samanlaiset kiinnostuksen kohteet, on aina niin paljon hyötyä. Ehdottomasti uskon, että nämä mahdollisuudet voivat johtaa yhteistyöhön ja uusiin ideoihin, joita emme ehkä ole ajatelleet yksin. Tarkalleen, ja kuka tietää, millaisia kumppanuuksia voisi syntyä vain yksinkertaisesta keskustelusta. Oikein. On hämmästyttävää, kuinka yksi yhteys voi avata ovia lukemattomille mahdollisuuksille työelämässämme. Lisäksi kohtaamamme näkökulmien moninaisuus voi todella rikastuttaa ymmärrystämme alasta. Kyllä, ja mielestäni se auttaa meitä myös kasvamaan haastamalla olemassa olevat näkemyksemme ja inspiroimalla meitä ajattelemaan toisin. Loppujen lopuksi nämä kokemukset ovat korvaamattomia ja ne voivat muokata uraamme odottamattomilla tavoilla.